ihan epäselvät, millaisia täällä, mikä täällä on niin tavallaan sääntö. Niin on. This is for you, if you decide to buy anything. Siinä on padoilla kokoa. Joo. Rise up. Joo, noin on tommosia Comet Bombin kokoisia. Siellä on muutama paukahtanutkin näkyy. Get on my level. Niin se on tommonen pata, missä on tämmöset tuubit. Aa, niin. Tää on $25. Nyt se ei mene enää takaisin. Mitä? Mikä se on? $1,200. Tässä on eniten ruutia, mitä saa olla niin kuin laillisesti tässä maassa. Tämä on oven kokoinen paketti. Tämä on oven kokoinen paketti. Ei tänne mahtu tänne meidän avauta. No huhhuh. Laser cannon. Tässä toiselta puolelta. Laser. 120 sot. Niin, tämä on semmonen, mistä tulee varmaan sellaisia pimpukoita. Mä oon jätti roomalaiskyntti. Okei, sieltä kiinni. Smoke grenade. Eiks nää oo kaikki tämmöstä kierrettyä Suomessa? On. Taitaa olla. Oho, siinä on papattimatolla kokoa kyllä. No niin. Yksi osto lähti kuvaan. Mitä siinä on? Mä luulen, että tää on semmonen matta, missä on semmonen paksu. No vähän semmosia isoja, niinku kiilareita matossa. Joo. Joo. 1000 kappaletta siinä. Joo. Kiilareita, kiilareita matossa. Tai sitten tässä on ihan sitä papattimattoa. Joo, 2000 kappaletta. Vähän pidempi matta. Näkyy vähän niinku eksosetteja olisi tässä näin. Tämmösiä pikkupaketteja. Ja sitten ihan tämmösiä pikkusia. Ihan hyviä paketteja. 50. Ne on niinku kissan pieruja. Joo, 12 kertaa 12. 144. Joo. Kissan pieruja. Nää on vähän niinku Bottle Rockets. Hissi. Moon Traveler. Tässä on vähän niinku isompia kissan pieruja. Joo. Giant Pop Rocket. Ring. Ruler of the day. 80. 80. Okay. Suits, flaming balls, performance parasols. Satelliitteja. Sitten tässä oli jotain, mitä nää on? Space Flyer. Ja sitten on noita Dragonflies. Joo, perhoisia. Tankkeja on noin paljon. No, siinä on valkoisia tankkeja, ne on varmaan sitten niitä rauhan tankkeja. With spray. No niin. Vähän nostat. No. Joo. Ja Hestehi Polka Dots TNT. Sitten nää oli jotain pyörii maassa nää hässäkät. Oi oi oi. Kato, siellä on. Olisiko tämmösiä Daytona. Joo. Sitten on kilpikonnia, kato. Ai joo. Meneeköhän se kilpikonna eteenpäin jotenkin? Sitten se sytyttää. Ei tossa oikein selville. Täytyy sytyttää, että näkis. Oi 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 oi, kato. Poker chips. Onko vähän hieno? Mitä ne on? Crazy eyeballs. Wautsi. Me koitetaan puhua koko ajan ton musiikin päälle tossa, eikö sitä vaan? Täällä on jotain hirulaisia. No mitäs tässä on? Täällä on tämmösiä pikkusia. Joo, hei, se oli tommonen... Amazing phone sign. Joo. Se oli tossa tommosessa pakkauksessa. Yksi tuote. Hei, ja täällä on kunnon pokerisalkku. Lisää patoja meikäläisen makuun. Täällä oli Aces Full. Mikä sen hinta on? 89. Joo. Ja niin, saaks niitäkin kaksi yhden hinnalla? Saa. Joo, okei. Okay.
Täällä on tämmösiäkin, mitä meillä ei tunneta. Tämmösiä, jotka menee. Pink Hero. Tommonen matkalaukku. No niin, siinä on kyllä tota jo. Tuollaisella kokoa. Mikä se on? Tää on joku, missä on tämmösiä tuubeja. $2,500. No niin, siinä on Minutemän paketti, jossa on vähän kaiken näköistä. Mikä tän hinta on? Näkyykö se jossa? $200 tämmönen. James Bond. Mitäs se maksaa? $200. Joo, mutta saa toisen ilmaiseksi, niin, jos ottaa yhden. Joo. Eli 2 hinnalla. Fire. Sitten täällä on ihan tota... Night Assassin. No se on ihan kuule Last Ninjan näköinen. Yoda Man. On the Man. Täällä on he ihan samalla lailla nimettyjä näitä kuin meilläkin vähän keijulla. Oi, Attack Dog. Hieno. On sinun kokoa sillä. Sekin 200. Kolossus. Täällä on tämmönen Hulkki. Paljon se maksaa? Niitäkin saa 2 yhden hinnalla. No, paljon kaikki. Joo. Okei. Okay. Sut on kaapannut mieleen. Niin onkin joo, se on niinku... Syödään toi sika tosta. Nää on kyllä iso. Joo. Ei se on. Tuo, tää on ehkä sen kokoinen, mikä... Mikä Suomessa on toi maksimiruutimäärä? En tiedä. Mulla on sellainen mielikuva, että se ei ole niin 500 kaikkea. Mm. Siinä on vähän kalliimpi. Joo. Hei, siinä on vähän kalliimpi pata. Se on 259. Voisi käydä. Sitten täällä on Destroyer, joka on tosi iso. Siinä on tommoset tykit, mitkä on tuo. Tuossa on mun käsi. Että kyllähän sillä kokoa on. Tai mun käsi on vaan tosi pieni. Lastenpaketti. Tai no niin, lastenpaketti. Lastenpaketti. Noin on näyttää hauskalta. Mitähän noin on? En mä tiedä, onko noin nyt niitä, mitä on tuolla siellä, siinä oikeassa. Olisiko jotain värillisiä tähtisadetikkuja tai semmoisia, jotka kipinöi kovasti tai jotain. Mä luulen, että ne oli niitä, mitä oli siinä vauvasaipujen vieressä. Joo. Mm-hmm. Joo, siis suomalaiset paukut on mitkä tahansa ihan vauvasavuja näihin verrattuna. Joo. Tai hei, olisiko se sytytyspuikka? Se voisi olla semmonenkin. Mutta tää on niinku 250 ja jos ostaa yhden, niin saa 2. Täällä on kaikki täällä liikkeessä samalla lailla. Kyllä, on. Että tota, pitää tosiaan tietää mitä valitsee, koska sitä sitten ammutaan 2 kappaleen. Niin, no tässä on nyt niitä samoja, joo. Niin tota, mutta nää on tämmösiä pidempiä, ne oli semmosia lyhyitä ne toiset tuolla paketissa. Mä oon varmaan näitä. Niin tässä on tämmönen koira, joka takapuolesta kun sytyttää, niin sieltä tulee semmoista mustaa pötköä sitten. Siitä löytyy YouTubesta videoita. Mä saisin joululahjaksi raketteja, niin mä olisin ihan tyytyväinen. Täällä oli tämmösiä hassuja pikkusia. Sitten on jotain apinoita. Hämähäkki. Täältä haukkuja. Näin niitä. Täällä on vissiin tota tämmönen. Siinä on ihan no, tommonen, että ollaan kuule pistetty syksyllä niin venetsialaisilla on tommonen ihan saman kokoinen näköinen. Sitten home run. Hassumaa. Mikäs ne on? Eli se munii jotain munia vissiin, kun se paukkuu siihen. Hassu. Cock rolling at dawn. No niin, täällä on näitä savupalloja. Täällä on edelleen samoja. Sitten oli noita savupötköjä. Ja sitten oli savukranaatteja täälläkin, näitä savoja. No, raketteja ei kaupasta tarttunut mukaan sattuneesta syystä. Vaikka olisi kyllä voinut ostaa, mutta
ei oikein paikkaa missä paukutella niitä. Mutta tämmöiset paidat, nämä maksoi noin 15 dollaria kaksi kappaletta. Joo. Mulla oli vähän tämmönen ärtsyppi. Ärtsyppipäri vähän eritikin. Tällainen oli niillä myyjilläkin päällä siellä. Joo. No pojat osti tuossa lippikset. Ne halus välttämättä punaiset TNT-lippikset. Joo, se sitten visiirilippikset. Joo. Sitten siellä oli jotain esitteitäkin vielä. Täytetään niin, että ei nyt aleta niitä hintoja ihmettelee, mutta tommosia sale. Mitä on? Tällaiset. Muutenkin noita on tullut vähän kerättyä noita rakettimainoksia, niin otetaan nyt täältä Amerikastakin. Ja siellähän oli siis tosiaan näitä, pystyy katsomaan ne kaikki tuotteet, millä oli nauhat niistä. Kyllä, sillä, se siltä mies yöltä suostui esittelemään kyllä, jos sellaisen halusi. Joo. Joo. Ei muuta, jatketaan matkaa. Yes. Moi.